gain the lead. King Slayer. Tästä tänne. Se tekee portaalin tuonne taakse. Varokaa. Joo, niin se varmaan on. Vähän sitä jo äskenkin vähän epäilin. Aha, se tuli taas. Nyt se kuoli. Kovaa. Tein saman tempun niille. Sain vasta omaa lääkistä. Tule taas. Mulla lataan tässä. No joo, nyt mä sain. Yes. Tai sen on taas sitten pois päässyt ylhäällä. Joo. Ai sieltä. Double kill! King Slayer! Triple kill!